tultiin tänne TPS-kannattajien seisomaan katsomaan ja vieressä on Jaakko Koski. Tervetuloa Yle Puheen lähetykseen. Kiitos, kiitos. Hei, aika hurja erä. Teilläkin toi meteli yltyi tuossa, kun TPS rupesi tulee rinnalle. Miten, ei ole varmaan tällä kaudella nähty, että TPS tulee 3 maalin takaa tasoihin. Mä en muista, mun mielestä ei tällä kaudella, mutta onhan nyt tässä nähty vuosien varrella useampiakin ja vielä ohikin menty. No hei, te olette saanut täksi kaudeksi tänne tavallaan vieraspäätyyn seisoma katsomon. Kuinka suuren työn takana tämä oli ja kuinka toivottu uudistus tämä oli teille kannattajille? Ollaanhan me tätä toivottu jo pidemmän aikaa ja nyt me saatiin aikaiseksi läpi, että siellä nähtiin, että tällaisella oli vihreätä valoa, niin haluttiin vähän uudistaa Turussa kannattajatoimintaa. Tämä on muuten kotiin pääty. Niin on, ihan oikeesti joo. Mä katson maailmaa niin erilaisin silmien läpi. Ehkä. No hei, te ette ole nimenomaan TPS, kun aika monella muulla SM-liigan joukkueella on fanclubit ja on tää fani-sana tässä yhdistyksessä. Te olette nimenomaan kannattajia, ei saa sanoa faniksi. Miksi? Antti Tuiskulla fanit, meillä on kannattajat. Mutta miten se eroaa? Miten erotetaan fanit ja kannattajat? Mikä nyanssiero näillä kahdella sanalla on? No se, että me kannatetaan meidän seuraa. Fanit niinku fanittaa. No on se enemmän ihmiset alkoi niinku fanit pikkutytöiksi, jotka siellä niinku, ja määrittelee sellaisiksi. Meillä nyt suurin osa on sellaista plus 18 vielä jätkää, mitä tässä katsomossa on. Ja me kannatetaan meidän joukkueet niin myötä kuin Vastamäissäkin. Tarkoittaako se myös tervettä kritiikkiä joukkuetta ja seuraa kohtaan? No varmasti myös sitä. No hei, sit sen verran turkulaisesta jääkiekko kannattajakulttuurista. Ennen oli Tepsiläiset ry ja sitten oli TPS-kannattajat. Ja jotain hässäkkää näiden kahden yhdistyksen välillä oli, kannattajayhdistyksen välillä oli, mutta nyt on vissiin lyöty hynttyyt yhteen. No joo, varmaan osittain ja enemmän, että Tepsiläiset ry siirtyi vähän takavasemmalle, niin me ollaan ehkä vähän sellainen modernimpi, joka nyt tuo sitä uutta virtaa tänne, sellainen, mitä haetaan äänekkäämpi porukka ja siihen osaan panostetaan otteluissa. Ja Tepsiläiset ry, se on tavallaan, heitä ei ole enää tässä teidän porukassa, vai? Varmasti yksittäisiä ihmisiä löytyy, varmasti ihan tervetuloa tänne, ei siinä mitään. Kyllähän Tepsiläiset ry muutama vierasreissun tällä kaudella on järjestänyt. Eli se on aika erikoinen tilanne ollut, että TPS:llä on ollut tavallaan 2 eri kannattajaryhmää, mutta nyt on kaikki mennyt siihen suuntaan, että on vain yksi ja semmoinen yhtenäinen tekeminen kaikessa hommassa. No joo, onhan meillä pienempiä ryhmiä erikseen tuossa, mutta kyllähän se on normaalia on, että esimerkiksi isoilla eurooppalaisilla joukkoilla voi olla jopa 10 eri porukoita, että se onhan normaali, vaan me ollaan sen verran isompi seura, että tänne mahtuu vähän enemmän porukkaa. No hei, nyt on pakko ottaa tähän TPS:ään kiinni. Kausihan on ollut aika heikko, valmentajat lähtenyt, seurajohto mennyt uusiksi. Miten te olette kannattajien keskuudessa puinut tätä TPS:n kautta ja tekemistä ylipäätään? No onhan tietenkin vähän surullista, että silloin kun ei mene kauhean hyvin, mutta se kuuluu penkkiurheiluun. Välillä menee huonommin, välillä menee paremmin. Kyllähän TPS on sellainen kotka, joka välillä lentää matalalla, mutta sitten on niitä seuroja, jotka on kanoja, jotka ei koskaan lennä korkealla. No aika paljon on tullut, kun jutellut kiekkoihmisten kanssa, että turkulaiset on vähän ihmisinä semmosia, että kun puhutaan, että Suomi on menestyskansaa, niin nimenomaan turkulaiset on tämmöistä. Kun menestystä ei tule, niin ihmiset ei löyä halliin, mutta kun menestys tulee, niin sitten on kaikki jo yhtäkkiä TPS:n takana, niin tunnistat sä turkulaisissa tämmöistä? No en mä nyt tiedä, no varmaan jokaisessa, ihan sama mikä joukkue maailmassa, varmasti lisääntyy aina kannattajat, kun menee paremmin ja varmasti silloin, kun menee vähän heikommin. Me ollaan tällä hetkellä sarjassa toisiksi viimeisenä ja me ollaan SM-liigassa nostettu eniten yleisökeskiarvoa. Hei, mikä jengi pystyy tekemään muusen? Hyvä pointti, erittäin hyvä pointti. No nyt on uusi toimitusjohtaja talossa. Onko toiveita johdon suuntaan? Mitä pitäisi tehdä TPS-kannattajien eteen tulevaisuudessa? Kyllähän me ollaan käyty paljon joukkueen kanssa. Meillä on jatkuva yhteys joukkueen kanssa keskustella, mitä tehdään, kehitetään asioita. Paljon tulee varmasti tapahtumaan. Erittäin paljon ollaan jo tehty asioita. Tämä uusi koko seisoma pääty. Tunnelma täällä on nostettu suhteellisen heikosta aivan huikeaksi. Täällä on välillä peleissä loistavaa menoa. En mä nyt... Varmasti menee kaikki eteenpäin. Nuori kaveri, mun ikäinen kaveri, joka on sinne tullut toimitusjohtajaksi. Ei ole varmaan jääkiekkojohtamisesta vielä hirveästi sanottavaa. Katsotaan 2-3 vuoden päästä. Siitä voi ehkä paremmin arvioida, mutta kyllä nyt me ollaan hyvä keskusteluyhteys on ja
jatkuvasti niin kuin tehdään sen puitteissa asioita ja kehitetään toimintaa. No miten te tällä hetkellä teette esimerkiksi joukkueen kanssa? Onko teillä mitään yhteisiä tilaisuuksia, yhteyttä muuten joukkueeseen? No, on meidän kaikki faniristeltä tai TPS-ristely nykyään nimellä toimiva jälkipeleet toimii. Siellä on pelaajan osa toki järjestämä, mutta kyllähän meillä niin on aika paljon koitetaan kehittää. Tämä on uusi juttu vähän lätkän puolella Turussa. Me kehitetään sitä jatkuvasti. Porukka tekee asioita yhdessä, väsätään lippuja ja kaikkea muuta, niin ehkä enemmän toistaiseksi, kun me ollaan kannattajia, niin me ei ehkä niin paljon fanittaa joukkuetta ja seuraa meille kaikista tärkein. Me ei olla, ehkä siinä on yksi se, että jos fanit on ehkä joukkueen perässä, me ollaan seuran perässä täällä. Ja onko nimenomaan niin, että aika paljon, tai tavallaan tämä homma on lähtenyt enemmän jalkapallon puolella? No sanotaan, että varmaan alun perin on lähtenyt jääkiekon puolelta, sitten jalkapallon puolella tehtiin taas lisää kehitystä ja meni siellä eteenpäin ja nyt taas täällä ja sitten menee vähän niin kuin rappuselta rappuselle sitä kautta. No hei, teillä oli tässä toisen erän aikana tämmönen iso tifo Ryan Wilsille. Mitä te toivotte, että Wilsi nyt reagoisi tähän teillä oli iso lakana, missä oli niin hänen kuvansa ja mikä siinä luki siinä tekstissä, mikä tässä oli? Mitäs siinä nyt lukikaan? Että we'll see again. Joku. We hope we see you again. Toivotaan, että toivottavasti kaveria vielä täällä näkyy. Sitten huhujen perusteella kaveri on todennäköisesti siirtymässä seurasta ainakin loppukaudeksi Sveitsiin. Ei nyt varmaa tietoa, mutta huhutoja. Me toivotaan, me nähdään se kaveri vielä täällä. No mitä muita pelaajia sä haluaisit nostaa tältä kaudelta? Vaikea kausi takana. Ketä sä haluaisit nostaa TPS-joukkueesta semmoisia pelaajia esiin, mitkä niinku on saanut tekemisellään kannattajien arvostuksen? Karhu. Aivan huikea nuori kaveri. Tulee tänne, kukaan ei tiedä kaverista mitään. Jyrää vastustajan tähtipelaajia tuolla matalaksi. Okei, välillä kakkosia, välillä nuori kaveri, aivan huikea Jannu. Kaikkeen kannattaa. Siellä on se on tulevaisuuden supertähti toivottavasti. Tai ei ole, että supertähti voi olla tulevaisuuden taviskaveri, mutta varmasti näkyy ja räiskyy. Eli nyt jo tavallaan omalla tekemisellään lunastanut turkulaisten sydämet puolelle. Kyllä, ehdottomasti. No hei, no sit paljon ollut puheita tässä, kun tuo naapuriseura tuo Tuto. Siellä Tammisen Juhani pitää todella kovaa meteliä itsestään ja tavallaan on pientä semmoista vastakkainasetteluakin näiden kahden seuran välillä jo tullut. Niin mitä mieltä TPS-kannattajat on Tutosta? No mun mielestä on tosi hieno juttu, että Tamminen on tullut, saa niinku sellaista drivea, mutta toisaalta pitää lyödä faktat tiski. Siellä on oikeasti yksi kaveri, joka mesoo hirveästi. Siellä on pari messipoikaa mukana, jotka kirjoittelee ja tekee sitä hyppeä. Siellä on oikeasti, niin oli eilen peli, kauden tärkein matsi. 1300, tässä päädyssä on enemmän ihmisiä kuin siinä koko hallissa. Matsi oli loppu, niin sieltä oli 500 lähtenyt pois. Ei se oikeasti, kyllähän ne ilmaislippu jakaa, saa sinne hirveän hyppeen. Oikeesti kaveri veti viime kauden 60 pinnan liikevaihdosta turskaa. Eihän sellainen tuu pitkän päälle. Se kaveri osaa tehdä hienon hypen, tekee itsestään niin kuin paljon irti, mutta kyllä siellä niin kuin jossain vaiheessa vielä savua aika pahasti rauniot. Siellä niin kuin, kyllä se niin kuin ihan jees on mun mielestä. Voisi olla kiva, jos Turussa olisi derbyt myös jääkiekossa, en mä nyt sitä sano. Mutta valitettavasti en mä siihen nyt niin kauhean paljon usko. Et sen jälkeen kun siellä on Vaiste ja Salmela saanut toriparkkinsa, jonka takia se SDPn puolesta haluaa tukea Tutoa. Salmela saanut omat Hesburgerin-tonttinsa. Se on politiikkaa. Tamminen sanoi, että kaupunki on sinipunainen. Mutta se kertoo siitä, että se pelaa politiikkaa. Se haluaa kaikki äänet, mutta katsomossa tämä kaupunki on mustavalkoinen. Sä näet sen paljon, täällä on porukkaa, paljon siellä on. Se värit näkyy katsomossa siitä. Loistava loppukaneetti. Loistavaa. Kiitos Jaakko Koski, että päästiin käymään tässä teidän loistavassa seisomakatsomossa. Joo, kiitos sulle.